tehdäkseni tämän itselleni helpoksi, niin jos ensin esittäydytte itse. Eli kiinnostaisin näin alkeellisesti kuulla teidän oma suuri tähän uskontoon tai uskonnottomuuteen ja muutenkin perustietoa, jos lähdetään sitä. Se kuuluu Mä tuun sellaisesta liikkeestä, joka on vuosisadan verran vaatinut kirkon ja valtion erottamista. Ja koska mä esiinnyin julkisuudessa lähinnä poliittisena toimijana, niin mä en puhu hengellisestä ja uskonnollisesta suhteesta tai sen puutteesta julkisesti. Tämä on tällainen ideologinen valinta. Sen sijaan poliittisesti mä olen tässä yhtä mieltä liikkeen kanssa siitä, uskonnon vapaus tulisi laajentaa, tulisi olla yksi sellainen perusprinsiippi, joka toimii sekä uskonnottomien että erilaisten uskontojen harjoittajien näkökulmasta mahdollisimman joustavasti yhteiskunnassa, jossa tapahtuu koko ajan laajempaa katsomuksellista eriytymistä ja sirpaloitumista. Oras Tynkkynen, paikallinen kansanedustaja, vihreän eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Anna tavoin, en puhu yksityiselämästäni julkisuudessa. Kysyttäessä olen vastannut sen, että en kuulu mihinkään uskonnolliseen yhdyskuntaan, mutta sen tarkemmin en omaa uskonnollista tai uskonnotonta vakaumustani ole lähtenyt julkisesti puimaan. Sen sijaan vihreät on vasemmistoliiton tavoin ajanut pitkään sitä, että kaikkia maailmankatsomuksellisia suuntaumuksia uskonnollisia tai muita pitää lain edessä ja yhteiskunnassa kohdella samalla tavalla yhdenvertaisesti. Ja sehän tarkoittaa yhtä sun toista, niin kuin tämä yleisö varmasti hyvin tietää. Se tarkoittaa muun muassa meidän kahden uskonnollisen yhdyskunnan laillisen erityisaseman purkamista. Se tarkoittaa yhteisöveron muutoksia. Ja siitä aika lailla seuraa myös isohkoja muutoksia myös tuonne koulumaailmaan. Ja näihin käytännön seurauksiin sitten varmasti tämän paneelin aikana palataan. Tervehdys kaikille. Mä oon Sofia Wiikman, kokoomuksen paikallinen myöskin kansanedustaja. Edellisten puhujien tavoin en ole kokenut koskaan sopivaksi tai en ole kokenut tarvetta omaa uskonnollisuutta tai uskonnottomuutta sotkea politiikkaan tai omaan työhöni politiikassa. Ja oikeastaan nuorempana olin hyvinkin paljon periaatteellisempi ja mustavalkoisempi siinä, että miten näin asian, että kirkko ja valtio ehdottomasti jo periaatteellisista syistä pitää erottaa. Nyt sitten, kun ikää ja ehkä sitä poliittista näkökulmaa, käytännön näkökulmaa on karttunut, niin suhtaudun ehkä hieman pragmaattisemmin asiaan ja katsoin sitä myös taloudellisilta näkökohdilta ja hieman tarkemmin, että mitä se missäkin asiassa tarkoittaisi ja miten se olisi käytännössä järjesteltävissä. Ja ylipäänsäkin ajattelen niin, että uskonnon vapaus toimii molempiin suuntiin, eikä se negatiivisen ja positiivisen vapauden välillä tasapainottelu ole aina helppoa silloin, kun mennään ikään kuin periaatteen tasolta käytäntöön ja pitää tehdä niitä päätöksiä, niin se ei ole enää niin mustavalkoista. Jeps. Mites tuolla noin, niin tällainen kysymys ensinnäkin, jos lähdetään tästä ihmisen elämän alkupuoliskolta, niin voiko sanoa näin, että jos puhutaan, että kodin tämä katsomuksellinen pohja pitäisi opettaa varhaiskasvatuksessa ja koulussa, niin eikö tällaista se, että nyt, jos ne on niin tärkeitä ja olennaisia kotona, niin eikö ne sitten myös voi oppia siellä kotona? Vai onko tämä yksinkertaistamista, mitä mieltä olet? Joo, mä ehdin tänne jo kuuntelemaan meriläisen esitelmää ja ehkä selkeimmin tai vahvimmin mulle jäi siitä mieleen semmoinen kommentti, että katsomusneutraali opetus on yhtä lailla utopiaa kuin puhtaasti koherentti, jotakin katsomusta noudattava opetus. Ja musta kaikkien valintojen, mitä me tehdään kasvatusinstituutioissa, me pitää ottaa huomioon se, että katsomusneutraalia maailmaa ei ole missään. Se ei tarkoita, etteikö katsomusneutraalius voi olla sellainen tavoite, johon pyritään. Ja mä itse näen hyvänä asiana ja tärkeänä asiana, että meidän niin koko väestöä varten rakennetut universaalit palvelut olisivat mahdollisimman katsomusneutraaleja.
myös uskonnollisessa mielessä. Mutta siinä on monta tapaa toteuttaa se asia. Me voidaan ajatella katsomusneutraaliutta sellaisena ratkaisuna, jossa koulut puhdistetaan uskonnoista. Mutta mä en näe sellaista vaihtoehtoa kauhean hyvänä, kun kuitenkin koulu pitäisi tarjota ihmisille mahdollisuus elää yhteiskunnassa, joka on täynnä erilaisia uskontoja tai uskontoihin jollakin lailla pohjautuvia ja periytyviä käytänteitä. Ja musta koulujen pitäisi kuitenkin tarjota sellainen uskonnoissakin, eri lailla uskovien ihmisten parissa liikkumisen suunnistustaitoja. Ja toisaalta mä ajattelen, että esimerkiksi filosofian opettaminen jotenkin uskontoneutraalisti niin, että siellä ei otettaisi huomioon niitä filosofian ensimmäistä 2000 vuotta lainkaan, jolloin käytännössä kaikki filosofit olivat jollakin lailla niin kuin suhteessa tai kommentoivat myös hengellistä ulottuvuutta, niin mä en näe sitä mahdollisena tai järkevänä. Ja sen takia katsomusneutraali opetus voi olla tavoite. Mä itse kannatan siirtymistä yhteen kaikkia koskevaan aineeseen, joka on lähellä elämän katsomustietoa, mutta pitää tunnistaa faktat ja reaalielämän rajoitteet ja se, että täydellisyyteen tässä suhteessa me emme koskaan pääse. Minusta on tosi tärkeää, että uskontoja opetetaan koulussa. Me eletään sen verran maallistuneessa yhteiskunnassa, että me ei ainakaan hahmoteta, miten iso merkitys uskonnolla on ollut historiassa ja kulttuurissa ja miten iso merkitys uskonnolla on edelleen monissa kulttuureissa ja maissa ympäri maailmaa. Mutta tästähän ei seuraa sitä, että koulussa pitää opettaa tunnustuksellista uskontoa ja vihreiden linjan alussa se, että pitää siirtyä täysin tällaiseen uskonnollisesta tunnustuksellisuudesta riippumattomaan kaikille yhtenäiseen oppiaineeseen, on se sitten uskontotieto tai elämänkatsomustieto tai mikä onkaan nimeltään, se on sitten toissijainen seikka. Ja siinä sitten päälle toki itse kukin uskonnollinen yhdyskunta voi tarjota myös tunnustuksellista koulutusta, mutta se ei ole meidän peruskoulu tai koululaitoksen tehtävä. No mä oon henkilökohtaisesti sitä mieltä, että jopa ehkä tärkeämpää tai paljonkin tärkeämpää kuin oman uskonnon opetus välttämättä kouluissa, niin olisi se, että siirryttäisiin tällaiseen, on se sitten nimellä uskontotieto tai mikä tahansa nimitys onkaan, niin aine kuitenkin käsittelisi kaikkien uskontojen perusteita ja lisäisi tietoisuutta kaikista uskonnoista, koska suhtautuuko ihminen itse uskontoon tai uskonnottomuuteen ihan millä tavalla tahansa tai pitipä sitä kuinka epärelevanttina hyvänsä, niin tosiasia on kuitenkin se, että ymmärtääkseen maailmaa, maailman politiikkaa, toisia kulttuureja, niin riippumatta siitä omasta vakaumuksesta, niin on välttämätöntä ymmärtää erilaisia uskontoja. Ja tätä tällä hetkellä koululaitoksessa pidän kaikista tärkeimpänä, koska uskottiin me itse tai ei, niin uskonnot vaikuttaa maailmassa kuitenkin todella paljon. Tai Kontulalla. Joo, mä kommentoisin vielä tätä siihen, että vaikka tämä asetelma nyt helposti kääntyy niin, että uskonnottomat, jotka vaatii yhteistä katsomustiedettä ja sitten ne uskovaiset, jotka vaativat jo oman uskonsa opetusta, niin asetelma ei mitenkään näin yksinkertainen. Et meidän kaikki pääuskonnot on täynnä jonkinnäköisiä alauskontoja, joiden sisällä niin on hyvin ongelmallista se, että koulun piirissä opetetaan kenties jotakin, joka niin kuin on vähän lähelle, mutta ei oikeasti ihan sitä, mitä se kodin niin kuin katsomus sitten tosiasiallisesti on. Me nähdään nämä erot kristillisen kirkon sisällä, mutta on ihan utopia, että voidaan ajatella islamia jonakin yhtenä möhkäleenä, jota opetetaan yhtenä oppiaineena, mikä pääkaupunkiseudulla ja enemmän Tampereella on ajankohtainen kysymys. Minkä lisäksi mä myös henkilökohtaisesti epäilen vakavasti, voiko peruskoulu sisältää edes uskon opetusta. Että se voi sisältää uskonnon opetusta, mutta joku tämmöinen hengellinen ulottuvuus ihmisen elämässä niin on asia, jota mun nähdäkseni ei voi opettaa peruskouluformaatissa. No, sitten tällainen asiasta miljoonaan teen. Tällä kiinnostava asia, josta on vähän keskusteltu, tai mä en ole ainakaan törmännyt, että olisi juuri yhtään keskusteltu, Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on, se on ainakin jossain
ratkaisussa on linjannut, että uskonnonvapauteen kuuluu se, että ihmisen ei pitäisi joutua sellaiseen tilanteeseen ainakaan suotta, jossa hän joutuu pakosti ilmaisemaan uskontoonsa tai uskonnon puutteen. Ja sitä on Suomessa ainakin käräjähartauksien yhteydessä jopa sovellettu. Mitä mieltä te olette tällaista periaatteesta? Mitä mieltä sä olet tuosta kysymyksestä, jolla sä aloitit tämän paneelin? Eikö sä koittaa painostaa mitä juuri tähän? Se oli joo. Mä olen tottunut siihen, että ihmiset usein aluksi haluaa nimenomaan mainostaa itseään ja ajatuksia, mutta kyllä. Mutta jos puhutaan julkisesta tilasta, niin mitä mieltä te olette tästä periaatteesta? Mikä on mun mielestä aika radikaali, jos sieltä vaikka. Se on erinomaisen hyvä periaate ja sehän toteutuu meillä edelleen aika puutteellisesti. Ja tästä on paljon esimerkkejä vaikka tuolla puolustusvoimien puolella. Eli sinänsä, jos on uskontokuntiin kuulumaton, niin saa kyllä vapautuksen erinäisistä hengellisistä uskonnollisista touhuista armeijassa, mutta se pitää aina erikseen anoa ja pitää erikseen osoittaa, että en kuulu uskonnolliseen yhdyskuntaan ja sillä perusteella olen tähän oikeutettu. Ja se on tietysti aika tylsä tapa ratkaista asia ja itse toivon, että tätä hyvää yleisperiaatetta voitaisiin noudattaa läpi yhteiskunnan. Oikeastaan tähän tuossa alussa jo viittasinkin, että periaatteenahan me kaikki varmasti voidaan olla sitä mieltä, että tämä on erinomainen, mutta sitten tullaan niihin käytännön tilanteisiin, että miten löydetään ne arkielämässä toimivat ratkaisut, että tämä hyvä periaate voisi oikeasti toteutua. Niin näitä praktisia käytännön asioita mäkin mietin, jos mulle tulee vieraita, joilla on uskontoon perustuva ruokavalio, niin kyllä mä toivon, että ne paljastaa sen uskontoon taustansa, jotta mä pystyn laittamaan semmoista ruokaa, jota he voi syödä. Mun mielestäni suomalainen kulttuuri ehkä kaikista maailman kulttuureista suhtautuu varovaisimmin ihmisten niin kuin tällaiseen vakaumukselliseen tykkimiseen. Et tässä yhteiskunnassa on hyvin harvoja paikkoja kuitenkin verrattuna siihen, mitä maailmassa keskimäärin, missä ihmisten oletetaan tai on pakko julistaa ääneen uskoaan. Et ihan normaalissa elämässä on todella harva tilanne tietyissä viranomaisratkaisuissa, joissa mä olen joutunut tätä asiaa pohtimaan, mutta noin arjessa pikemminkin ihmiset vaivautuu ja lähtee pois, jos koittaa alkaa puhua jotain uskontoon liittyvää. No niin, koska aikaa on niin vähän, niin nyt esimerkiksi tällainen vähän, mitä mieltä olette meistä tyyppinen, mutta siis kun olette tekemässä ja mukanakin kansalaisjärjestötoiminnassa niin ja tekemässä kansalaisjärjestöjen kanssa, niin onko teillä mitään näkemyksiä niin kuin vapaa-ajattelijoista ja on ylipäätään kansalaisjärjestöistä, jotka haluaa ajaa vaikka uskonnottomien asiaan, onko teillä niin kuin viikkejä tai kokemuksia, että miltä tämä niin kuin meininki näyttää ja miten kannattaa yrittää vaikuttaa asioihin sieltä? Ehkä kaksi huomiota. Ensimmäinen on se, että olen saanut vapaa-ajattelijoiden ja siinä liepeillä liikkuvien tahojen kautta monia hyviä vinkkejä ja ehdotuksia siitä, että mitä lainsäädäntöä pitäisi muuttaa tai miten voitaisiin myös uskonnottomia asemaa yhteiskunnassa parantaa ja yrittänyt niitä sitten toki hyödyntää. Eli kiitoksia siitä. Mutta toinen huomio koskee ehkä sitä, että vapaa-ajattelijoilla on niin kuin laveasti ymmärrettynä on aika huono maine. Ja nyt aika moni tuntuu nyökyttelevän päätään yleisössä, eli heillä ajatellaan, että jos on vapaa-ajattelija, niin se tarkoittaa samaa kuin uskonnon vastaisuus. Ja mä olen väärä henkilö arvioimaan, että mistä tälleen maine syntyy ja mitä sille voidaan tehdä, mutta se on varmaan sitten liikkeen sisäinen asia vähän pohdiskella, että voiko sitä jotenkin hälventää. Sieltä. No oikeastaan tähän jatkaakseni, niin tietysti jokaisella itsekin on kansalaisjärjestöissä ollut mukana, niin jokaisen järjestön itsensä pitää miettiä se, että minkälaista julkista profiilia haluaa rakentaa ja ymmärrän sen julkisuuden logiikan, että jotta on julkisuudessa näkyvä, niin pitää olla tietyllä tavalla aika radikaali ja sitten taas toisaalta siitä voi seurata näitä, mitä Oras mainitsi, että sitten taas se maineenhallinta juuri siihen suuntaan, mihin järjestö itse haluaisi, niin ei olekaan enää niin helppoa, jos saadaan paljon näkyvyyttä. Eli tämä julkisuuden logiikka varmasti on semmoinen, mitä järjestöt joutuu miettimään. Ja sitten toisaalta kuitenkin se, mikä omassa työssä vaikuttaa eniten, niin on sitten ne, että vaikka julkisuudessa sitten pitäisi olla räväkkä ja joskus vähän mustavalkoinenkin päästäkseen esille, niin sitten kuitenkin lainsäätäjän näkökulmasta niin parasta mahdollista yhteistyötä tai apua on semmoiset hyvin,
niin kuin konkreettiset ja maanläheiset ratkaisuehdotukset, että mitä sitten, mitä nyt voitaisiin tälle asialle tehdä ja miten tämä oikeus ja vapaus ja negatiivinen ja positiivinen vapaus voitaisiin käytännössä toteuttaa, niin kuin olette niitäkin totta kai ehdottanut, vaikka ne sitten harvemmin julkisuudessa näkyy, kun siellä näkyy nämä tämmöiset räväkät yhden sloganin otsikot helposti. Mutta ehkä se tasapainoileminen vähän tuohon maineeseen viitaten, niin näiden välillä, että rakentavia, hyvin perusteltuja ehdotuksia ja toisaalta sitten sen näkyvyyden miettiminen. Oliko Kontulalla ajatuksia? Joo, mulla on monia sellaisia ateistikavereita, siis monia ateistikavereita, jotka on järjestöaktiivisia ja joille vakaumukselliset asiat on tärkeitä ja jotka ei suin surminkaan halua olla missään tekemisissä vapaa-ajattelijoiden kanssa, koska kokee järjestön aggressiiviseksi miten se kauniisti sanotaan, liian rosoiseksi heille. Ja mä kun tuun aika rosoisesta liikkeestä itsekin, niin on aika hyvä toleranssi näiden asioiden suhteen ja ymmärrän sen yhteiskunnallisen merkityksen, että sitäkin tarvitaan. Mutta kyllä mulla joskus poliittisessa työssä niin kun hoitan ajaa jotain uskonnonvapausasiaa, niin mä toivon, että älkää nyt vaan vapaa-ajattelija totta kai kantaa tähän asiaan, että sitten ei ainakaan mene läpi. Että se kääntyy myös joskus itseään vastaan ja se on sellainen. Niin, se on kunkin järjestön, kunkin niin kuin tahon oma miettimisen paikka. Mutta sitten, jos minä olisin vapaa-ajattelija, niin mä lähtisin nyt ihan vakavasti miettimään 2-3 semmoista kärkitavoitetta. Ja sitten sen jälkeen, että mitkä on ne yhteiskunnalliset voimat, joiden kanssa oikeasti voisi tehdä yhteistyötä näissä. Koska monet oikeasti vapaa-ajattelijoiden intressissä olevat asiat on myös jollakin lailla edistyksellisempiä, niin hengellisten tahojen tai eri kirkkojen piirissä toimivien tahojen agendalla. Ja jonkinnäköisen koalition rakentaminen sieltä käsin voisi olla se keino, jolla niitä asioita saisi oikeasti eteenkin päin. Mutta se vaatii sitä, että kyetään niin kun näkeen myös sieltä, niin erottelee sieltä vihollispuolelta myös ne, joiden kanssa ehkä voisi sen epäpyhän allianssin jossakin tilanteessa rakentaa. No, mutta kiitos, että toi tuki muutamia mun omia käsityksiäni oikein mainiosti, niin kuin oli tarkoituskin. Mutta siis kiitos teidän ajasta ja ajatuksista. Ilmeisesti siirrytään tässä jo eteenpäin, vai? Ei, mutta siis tässä on vielä toista tuntia. Okei, joo, mä ymmärsin, että oli 14 asti. Ei, 14. Joo, no niin, sitten mennään. Joo, mä aloin hölkkäämään ihan turhaa. Vähän mennään täysin. Nyt on kaikki helmet hyvä, niin. Että voitte lähteä. Sitä tuskin voi kieltää, että uskonto on osa meidän kulttuuria, mutta mikä tämä oma käsitys on siitä, miten merkittävä osa se on kulttuuria, ja onko tässä tavallaan tällaista, ainakin välitetty, että se on vähän tällaista kehäpäättelyä, että koska uskonto on tärkeä osa kulttuuria, niin sitä myös pitää tärkeänä osana kulttuuria, mutta onko se minkä asiantuksia tähän? Haluanko? Sä voisit Sofia välillä aloittaa. No ehkä tällainen nyt yhtä äkkiseltään, kun tämä paneeli jatkuu, niin tähän jalostaa ajatusta, niin kyllä mä lähtisin sieltä kautta ainakin ajattelemaan, että tai mä ajattelen sitä niin, että riippumatta siitä, että subjektiivisesta kokemuksesta, että kuinka tärkeä osa uskonto nyt on, niin sitä ei voi kiistää, että miten paljon eri uskonnot vaikuttaa siihen, että mitä maailmanpolitiikassa tapahtuu, kaikkiin konflikteihin, sitä kautta myös Suomeen. Suomessa tietysti me voidaan miettiä sitä, että paljonko ne täällä vaikuttaa siihen, miten asiat yhteiskunnassa on, miten ne on ollut, miten ne tulee olemaan. Ja se on tietysti keskeisin kysymys, miten ne tulee olemaan. Mutta sen takia joka tapauksessa, riippumatta subjektiivisesta kokemuksesta, tai vakaumuksesta, niin uskonnolla on tärkeä merkitys, koska ne tällä hetkellä vaikuttaa niin paljon ihmisten elämään ja näin ollen myöskin kulttuureihin eri kulttuureihin ja niiden ehkä välisiin törmäyksiin ja sitä kautta ihmisten elämään. Mä näen sen ennen muuta sitä kautta, eli se semmoinen kiistely sitten siitä, että kuinka paljon se suomalaiseen kulttuuriin on vaikuttanut ja
kuinka paljon pitäisi vaikuttaa tulevaisuudessa, niin se on sitten tietysti toinen kysymys. Ja siinä mun oma näkökulma on se, että pitää yrittää mahdollisimman hyvin toteuttaa sitä uskonnonvapautta niin, että me käytännössä löydetään niitä ratkaisuja, missä positiivinen ja negatiivinen vapaus on tasapainossa ja pystytään tasapainoilemaan sen välillä. Mutta silti me ei voida ulkoistaa esimerkiksi just kouluista sitä, että siellä opetettaisiin kaikkien uskontojen, eri uskontojen ymmärrystä ja niiden perusteita, jotta voidaan kohdata eri kulttuureja ja näin. Eli tämä on tasapainoilemista. Ja joka tapauksessa uskonnot vaikuttaa paljon, haluttiin me tai ei. Niin, minua usein vierastuttaa se ajatus, että kun puhutaan uskonnosta kulttuurisessa kontekstissa tarkoitetaan useimmiten tapakulttuuria. Ja uskontojen pelkistäminen tapakulttuuriin niin on köyhäilyä ja on hirvittävä virhe. Et mä näen, että toki on hyvä, että osaa suunnistaa erilaisissa kulttuureissa myös niiden uskonnollisissa aspekteissa. Mutta se, mitenkä uskonto on sidoksissa meidän kulttuuriin, niin on paljon syvemmälle niin kuin historiaan menevä asia. Et se on vähän sama juttu, kun meillä näytetään uutiset sekä selkokielisinä että sitten niin kuin normiuutisina. Niin jos sä katsot selkokieliset uutiset, niin sä saat kyllä pääasiat selville, mutta tosi paljon nyansseja jää sivuun. Samalla lailla, jos sä koitat lukea maailmankirjallisuutta, jos sä koitat seurata nykypäiväinen kuvataidetta, jos sä koitat seurata politiikkaa ilman, että sulla on sitä niin kuin lukurepertuaaria, meillä lähinnä kristinuskonen diskursseja hallussa millään lailla, niin sä saat sieltä jonkun mesitsin, mutta tosi paljon on semmoista, mitä sä et pysty lukemaan ja havainnoimaan. Ja tämän takia mä koitan ainakin itse niin tehdä kaikkeni, jotta mun sivistykseni olisi myös tällä kohtaa riittävä, että Dostojevskin romaaneja lukiessa niin mä en olisi 50 sivua putkeen ihan pihalla siitä, mitä tapahtuu. Mutta toisaalta mä en ajattele, että tämän takia kaikkien ihmisten pitäisi olla hirvittävän perillä kaikista uskonnoista. Mutta on hyvä, jos kirjallisuustieteilijät sitä on. On hyvä, jos filosofit sitä on, tai näistä asioista kiinnostuneet. Onko uskonnoilla merkitystä nykyään? On. Hirveän vähän sitä kautta, että joku vetoo johonkin Raamatun jakeeseen ja muistuttaa, mitä jossain pyhissä kirjoissa on sanottu. Paljon enemmän meidän arvojen kautta. Jos miettii, että mistä meidän arvot on peräisin, niin kyllähän siellä esihistoriassa ja juurissa on paljon uskonnollisia vaikutteita. Pääosin meidän tapauksessa kristillisiä, mutta vähän toki myös muista uskonnoista ja kulttuurista tänne siivilöityneitä. Jos mä kerron yhden ihan konkreettisen esimerkin, olin eilen Hollannissa tutustumassa Hollannin yleisradiotoimintaan ja siellä Yleisradio on järjestetty aika erikoisella tavalla ja menemättä siihen tässä sen kummemmin, niin Hollannin Yleisradio koostuu itse asiassa parista kymmenestä yhteisöstä tai kansalaisjärjestöstä, josta isolla osalla on uskonnollinen tausta. Siellä on protestanttisia yleisradioyhtiöitä tai järjestöjä, siellä on katolisia yleisradioyhtiöitä tai järjestöjä, nykyään siellä on myös muslimeilla ja hinduilla ja buddhalaisilla omat ikään kuin yleisradionsa. Ja puhutaan kuitenkin yhdestä maailman liberaaleimmasta ja monessa suhteessa maallistuneimmasta maasta. Silti 2013 vuonna yleisradiotoimintaa ymmärtääkseen pitää hahmottaa se uskonnollinen historia, mikä Hollannilla on. Oletteko te, mä olen joskus miettinyt, että olen itse törmännyt vielä uskonnollisesti nololla tavalla sivistymättömiin ihmisiin. Törmääkö nykyään jo tällaiseen, että jotkut ihmiset ei vaan yksisesti ole saanut riittävää uskonnollista kasvatusta? No, minä ainakaan en ole saanut. Et mä olen kasvanut ateisti perheessä ja käynyt elämänkatsomustiedon ja mulla on ollut hirvittävä aukko yleissivistyksessä sen kautta ensimmäiset 20-25 vuotta elämästäni. Täytyy heti perään, jos sopii, niin kysyä, että oletko se sitä mieltä, että elämänkatsomustieto oli puutteellista, koska sen olisi kuitenkin tarkoitus antaa jonkinlaiset eväät. Mä väitän, että elämänkatsomustiedosta mä ehkä sain paremmat eväät. Mä olin siis siinä koulussa, jossa yksi niitä kouluja, joissa ihan ensimmäiseksi Suomessa aloitettiin elämänkatsomustieto. Mä sain varmasti monessa suhteessa paremmat eväät kuin mun uskonnon tunneilla käyneet ikätoverini, mutta nimenomaan niin tällaisella niin kuin kristillisen tradition
lukutaidossa, niin siinä mä oon joutunut paikkailemaan jälkikäteen sitä omaa sivistymättömyyttäni aika paljon. Varmasti itse kullakin vois olla tilanteessa kuin tilanteessa usein paremmat tiedot jonkun toisen henkilön kulttuurista tai taustasta tai tavasta katsoa maailmaa, mutta välillä sitten taas toisaalta on vaikea erottaa sitä, että onko kyseessä ihmisen puutteelliset, ehkä puutteellinen opetus tai että jossakin oppiaineessa olisi pitänyt olla jonkinnäköistä toista sisältöä tai näin, vai onko sitten kyse ihan oikeasti vain ymmärryksen tai ei välttämättä ymmärryksen, vaan sanotaan suvaitsevaisuuden puutteesta, että ei halutakaan ymmärtää. Eli mä itse uskon, että tämä ongelma ei ole siellä, että meidän jotenkin pitäisi kaataa ihmisille vielä enemmän tietoa, jotta tämä keskinäinen ymmärrys voisi lisääntyä. Sekin on tietysti tärkeää, mutta vielä enemmän kyse on siitä, että halutaanko ymmärtää, ollaanko suvaitsevaisia. Ja se suvaitsevaisuus on ehkä se, mistä se toisen ihmisen ymmärrys oikeasti lähtee. Me ei oikeastaan miettimään ihan sama asia kuin Sofia. Eli jos katsoo tätä meidän nykyistä maahanmuuttokriittisyyttä, eli usein heikosti verhoiltua rasismia tai islamofobiaa, niin kuinka suuri selittävä tekijä siellä on se, että ei ymmärretä islamia uskontona tai sen käytäntöjä, ja kuinka suuri on vaan siis yleinen vihamielisyys ja haluttomuus ja kyvyttömyys ymmärtää erilaisuutta ja oma ideologia, jonka läpi sitten sitä uskontoa katsoo. Eli mä en ihan varma, että ratkeeko tämäkään asia sinänsä paremmalla perehtymisellä uskontoon. Ehkä se ratkaisu löytyy enemmän sitten sieltä ihmisten kohtaamisesta ja siitä, että kun hengailee muslimien kanssa, niin huomaa, että aika samanlaisia kavereita ne on kuin me kaikki muutkin. Anna Kontu. Niin musta tämä suvaitsemattomuuskeskustelu on vähän erillään siitä, mistä mä puhuin. Mä puhuin siitä, että kun luen lapselle muskettisotureita, niin siellä tulee monta semmoista pätkää, joista lapsi kysyy, että mistä tässä oikein puhutaan, ja mä en osaa selittää, koska mun sivistykseni on heikko, siis nimenomaan liittyen siihen maailmaan, josta se kirja kertoo, jotka todennäköisesti jossakin niin toisenlaisessa tiedollisessa ympäristössä kasvaneelle ihmiselle on ollut ihan itsestäänselvyyksi. Mutta hei, tästä niin, eri uskontojen kohtaamisesta, niin mun yksi ystäväni lapsi on sellaisessa päiväkodissa, jossa on hyvinkin kymmenisen eri uskonnollisista taustoista tulevia lapsia. Ja he siellä päiväkodissa mietti sitten, miten ne ratkaisee tämän asian. Se, että pyydetään luterilaisesta kirkosta pappi pitää kerran kuussa päivän avauksen, niin ne ei ihan vastaa tätä reaalimaailmaa, missä eletään. Ja ne päätyi sellaiseen ratkaisuun, että tässä päiväkodissa vietetään kaikki uskonnolliset juhlat, mitkä on niin kuin näiden lasten piirissä, jotka tänne kuuluu. Joten siellä tulee aina sen uskonnon vanhemmat auttaa sinne päiväkotiin paikallisten ruokien laittamisessa ja niin kertoo siitä paikallisista jutuista, mitkä heidän uskontonsa kuuluu. Ja lapset on tosi tyytyväisiä, koska ne saa ihan mielettömän määrän juhlapäiviä se kouluttaa. Tähän liittyen kuitenkin kysyä, että minulla on jotenkin tuossa vaikutelma, että saattaisitte, tai saattaisitte olla myötämielisiä tälle ajatukselle, että sen sijaan tämän nykymallin sijaan, että on hirveä määrä erillisiä uskonnon opetusryhmiä, siis puuttuvat on siihen, että siinä on ilmeisesti taloudellisesti aika haasteellista järjestää pienryhmiä ja jälkätä näitä lukujärjestyksiä jotenkin yläasteella, niin kannattaisitteko te siis ainakin pitkällä tähtäimellä jonkinlaista yhteistä katsomuksellista opetusta eri uskontoryhmille, jos vaikka sieltä vaihteeksi sopia? No oikeastaan tuossa sanoinkin jo, niin mun henkilökohtainen näkemys on se, että siihen suuntaan voitaisiin aivan hyvin mennä, koska sitten siinä osittain on tietysti tämä taloudellinen puoli, että kun meillä varmasti tulevaisuudessa ei tule vähenemään, ainakin jos lähdetään siitä, että tarvitaan paljon erilaisia pienryhmiä, niin kunnissa se tarve näille ryhmille ei tule olemaan laskeva, jos sille tielle lähdetään, ja se on taloudellisesti iso haaste, ja nyt kun eletään tämmöistä niukkuuden aikaa ja kuntien tehtäviäkin tarkastellaan, niin tämä on itse asiassa yksi asia, mikä on ollut esillä, että ainakaan se ryhmän koko, että tulisiko sitä, kuinka pieni se voi olla. Ja sitten
toisaalta mun mielestä se oman uskonnon opetus, niin sitähän voi ja saakin helposti järjestettyä erilaiset yhteisöt sitten muuten, kun, että onko se välttämättä sitten oltava siellä peruskoulussa vai olisiko tärkeämpää tosiaan, että peruskoulussa tulisi tämmöinen yleinen uskontotieto, joka nimenomaan tähtäisi siihen, että lisättäisiin ymmärrystä ja tuntemusta eri uskontoihin ja näin ollen myös erilaisiin kulttuureihin, koska kuten olen tässä toistanut, niin uskonnot joka tapauksessa vaikuttaa niin paljon ihmisten elämään ja maailmanpolitiikkaan, maailman konflikteihin. Ja jos ei ymmärrä ja yhtään tunne niitä eri uskontoja, niin on aika hukassa tässä maailmassa. Ja näin ollen mä näen, että peruskoulun tehtävänä se on tärkeä kuitenkin, että siellä olisi tämmöinen yleinen aine. Oliko Kontulalla tärkeää? Niin kuin mä tuossa alussa sanoinkin, niin kannatan periaatteessa yhteistä katsomusainetta, mutta mä vähän vierastan näitä taloudellisia perusteita sen takia, että elämänkatsomustiedon vahvuushan pitkälti on ollut se, että siellä on ollut käytössä pienryhmät, joiden piirissä on voinut niin kuin keskusteluttaa lapsia toistensa kanssa vertaisryhmissä oikeasti niin kuin käydä semmoista eettistä keskustelua ja pohdintaa ja pienryhmää niin kuin, puuhastelua, mitä ei sitten isossa luokassa ole mahdollista tehdä. Ja tässä suhteessa elämänkatsomustieto on tarjonnut tosi valitettavasti osalle ikäluokkaa, mutta niille, jotka siellä on, niin joitakin semmoisia yleisiä väittelyn, keskustelun ja niin kuin asioiden arvioimisen taitoja, joita meidän peruskoulujärjestelmä ei muuten tarjoa. Ja nyt jos me lähdetään taloudellisilla perusteilla toteuttamaan isoja katsomusaineita, se tarkoittaa, että luokkakoulu todennäköisesti olisi siellä sitten samaa kokoa kuin mitä ne on kaikissa muissakin aineissa. Ja tavallaan tämäkin mahdollisuus niin kuin lasten tällaisen vertaispohdintaan, vertaisväittelyyn ja asioiden puimiseen, niin katoaisi. Mä näkisin, että se on kyllä sääli, se on jotain, mitä mä en haluaisi menettää. Tähän pakko ihan lyhyesti kommentoida tähän taloudelliseen näkökulmaan, niin tämä on kaunis ajatus ja mä oon ihan samaa mieltä Annan kanssa siitä, että ihanen maailmassa munkin mielestä olisi tosi kiva, jos meidän päätöksentekijöiden ei tarvitsisi ottaa sitä huomioon, että meidän pitää aina siirtää niitä resursseja jostakin jonnekin ja katsoa, mitä viivan alle jää. Ja toisaalta sitten tämä uskontotieto tai mikä nimeltään aine olisikaan, niin ei voisi olla mikään erityinen poikkeus ehkä sitten muiden aineiden joukossa, esimerkiksi vaikka tämän ryhmäkoon osalta. Niin kuten sitten mä uskon, että Anna lopulta tietää myös sen, että kun me eduskunnassa päätöksiä tehdään, niin meidän resurssit ei vaan ikävä kyllä koskaan ole rajattomat. Eli sitten tässä tullaan just siihen, että me voidaan puhua siitä, miten asiat olisi ihannemaailmassa ja sitten taas siihen, että minkälaisten taloudellisten realiteettien kanssa me joudutaan elämään. Miten mä Oras Tynkkynen vaihdetaan? Jos me saadaan vähän säästettyä menoja uskonnonopetuksesta, niin se tarkoittaa, että meillä on enemmän varaa vaikka pienentää ryhmäkokoa sitten opetuksessa yleensä, ja kyllä sekin on kovasti tarpeen. Tuossa aiemmin totesinkin jo, että oma kantani ja vihreiden kanta on se, että koulussa pitää siirtyä kaikille yhteiseen tunnustuksettomaan maailmankatsomustietoon tai millä nimellä sitä kutsutaankaan. Siinäpä se lyhyesti kanta, mutta ehkä jos poliittisesti näyttää siltä, että ihan heti huomenna tähän ei päästä, niin kannattaa ehkä miettiä askelia kohti tällaista yleistä maailmankatsomustietoa. Ja vihreiden Outi Alanko-Kahiluoto kollegani yhdessä kokoomuksen Sanna Lauslahden kanssa eilen taisi julkaista kannanotto, jossa esitti yhtä tällaista välimallia. Jos nyt ihan vähän vääristää muista, niin siinä ajatuksena oli se, että olisi kaikille yhteinen uskontotieto, jonka päälle sitten koulussa edelleen olisi myös tämä tunnustuksellinen osa. Ja sitten toinen elementti, joka varmaan kannattaa pohtia, ja ilmeisesti opetus- ja kulttuuriministeriössä sitä pohditaankin parhaillaan, on tämän edellytetyn minimioppilasmäärän rajan nostaminen. Kun nykyään aika pienikin porukka voi saada oman uskonnon opetusta, mikä tulee tietysti monille kunnille suhteettoman kalliiksi, niin ehkä sitä minimioppilasmäärää voisi vähän korottaa, että pitäisi olla pikkasen enemmän jonkin uskontokunnan edustajia, jotta se oman uskonnon opetus sitten lähdetään järjestämään. Nyt on ainakin tuon pakkouskontoprojektin pohjalta tuotu esiin tätä, kuinka
tämä uskonnonopetuksen tunnustuksettomuus. Joskus kuulee sanottavaa, että onhan se nyt ollut tunnustuksettomuus, en tiedä kuinka kauan, mutta sitten taas esimerkiksi uskonnon kirjoissa meinaa olla tällaista, esimerkiksi, että saadaan opettaa esimerkiksi, kun rukoilee Jumalaa, niin Jumala kuulee. Eli onko rehellisestä olettaa, että uskonnonopetus voisi olla tunnustuksetonta, onko se tällä hetkellä ja mitä tälle asialle nyt kannattaa sekä poliittisesti pyrkiä tekemään sieltä? Tai. No ainakaan silloin, kun itse olin koulussa, se on sitä pitkä vai lyhytaikainen suhteellista, mutta silloin se ei ainakaan kyllä ollut tunnustuksetonta. Mutta no, tietysti aina kun ihmiset tekee kirjoja, niin siitä voidaan jalostaa sitä väittelyä, kuinka pitkälle sitten, tai pohtia, että voiko se olla. Ilmeisesti täällä on tänään, valitettavasti en päässyt kuulemaan, mutta tästä käytetty pidempiäkin seminaaripuheenvuoroja. Mutta kyllä mun mielestä, jos se on, halutaan ottaa ja on otettu tavoitteeksi, niin siinä ainakin ihan tällaisella kun arkijärjellä olisi päästävissä huomattavasti paljon pidemmälle, jos siihen halutaan oikeasti kiinnittää huomioon. Niin onhan meillä nykyään myös oman uskonnon opetuksen yhteydessä jokin erilaisia maailman uskonnot kursseja, joissa kerrotaan ikään kuin vieraista uskonnoista, ja silloinhan pyritään varsin neutraaliin ilmaisuun. Et kyllä periaatteessa se on mahdollista nimenomaan uskonnon, ei uskonopetuksessa, mutta kyllä me siitä tosi kaukana ollaan, ja mä en ole aivan varma, onko se oman uskonnon opetuksen alla mahdollista. Ainakaan nyt se ei ole näyttänyt tähän asti sitä olevan. Entäpä Tynkkynen? Vähän säännössä. Näyttää jotenkin hyvin oudolta noin mikrofoni. Niin varmaan käytännöt vaihtelee. On erilaisia uskonnonopettajia ja erilaista uskonnonopetusta. Parhaimmillaan kai se nykyiselläänkin on jo aika lähellä aika tällaista puolueetonta ja tunnustuksetonta. Ja sitten toisestakin laidasta löytyy valitettavan paljon esimerkkejä. Se elämänkatsomustieto, mitä itse tuli aikanaan lukiossa opiskeltua, niin oli kyllä mun mielestä kohtuullisen tasapainoista ja tunnustuksetonta. Ja uskon, että siitä olisi ihan hyvä malli otettavissa yleiseen maailmankatsomusta ja uskontotietoon. Heittäisin vielä tähän sellaisen, että jos meillä on tilanne, jossa on kuitenkin mahdollista valita, ja sitten meillä on esimerkiksi tämmöinen Lauslahden ja kuka sitä oli esittämässä, Alanko Kahiluoto, esittämä välimalli, että tämmöisen yleisen osan lisäksi valitaan siihen päälle sitä omaa uskontoa, niin sitten mun mielestä hyvä kysymys on, että jos se on tämmöinen tietoisesti valittu osa omaa uskontoa, niin onko se siellä sitten enää niin ehdotonta, että se on se suurin kysymys tässä, että sen oman aidosti vapaasti valitun osan sitten pitää olla erityisen tunnustuksetonta, niin se on mun mielestä myöskin pohdittava kysymys. Niin, siis tämä vaatisi muutoksia myös sen vapaasti valittavan osalta, että mä en tiedä, onko Lauslahden ja Alanko-Kahiluodon mallissa sitä, mutta nykyisessä järjestelmässä omaa uskontoahan ei valita vapaaehtoisesti. Mä olen jonkin aikaa sitten aloitteen siitä, että olisi kiva, jos se oikeasti vapaaehtoistuisi, mutta tällä hetkellä se, että mihinkä konklaaviin vanhempasi sattuvat kuulumaan, niin määrää sen, mihin itse kuulut, ja se taas määrää sen, että mitä sulle koulussa opetetaan. Minusta se on hyvä aasisilla tähän lapsikasteeseen, mistä nyt ajattelee, että mä en tiedä, voiko sitä nyt loputtomasti seurakuntia määrää. Poliikas, mutta ihan kiinnostaisi kuulla teidän näkemyksiä siitä, kun seurakunnassa, ainakin evolutioseurakunnassa on aika paljon ihan lapsia ja imepäisiä jäseniä, niin tätä on vähän kritisoitu, että liitetään seurakuntaa ihminen, joka ei tajua näistä asioista tuon niin sanotusti taivaallista. Kari Enqvist on ehdottanut tällaista nuorisojäsenyysmallia, jonka hän on ottanut jostain säästöpankista aikoina. Eli että vanhempien mieliksi tavallaan voisi liittää lapsen seurakuntaan, mutta se olisi niin kuin sitten, tavallaan pitäisi sitten arvioida uudestaan, kun ihminen vaikka niin kuin ripariidässä, mutta minkälaisia ajatuksia tällainen herättää? Jos taas vasemmalta mennään. En malta olla sanomatta, että mun mielestäni Enqvist ei ymmärrä uskonnosta tuon taivaallista, mutta se on tietysti eri keskustelu. Me emme tiedä, paljonko taaperoikäinen ymmärtää uskonnosta. Mä itse asiassa veikkaan, että moni taaperoikäinen saattaa ymmärtää aika paljon enemmän kuin aikuinen.
ainakin niillä nämä rajat menee, rajat siitä, että millaisessa maailmassa eletään, menee hyvin eri tavalla kuin aikuisilla. Mä en näe, että lapsikasteessa tai lapsen kirkon jäsenyydessä on varsinaisesti mitään ongelmaa. Ongelmat liittyy enemmän siihen, että missä iässä sä sitten voit halutessasi erota sieltä siitä yhteisöstä, tai että missä iässä se vaatii vielä vanhempien suostumusta se eroaminen. Musta näitä kysymyksiä pitäisi pohtia enemmän, mutta se kuuluuko tarhaikäinen seurakuntaa vai ei, niin jos me lähdetään sille linjalle, että pitää täysin niin kuin saada lapsi ikään kuin pyhitettyä kaikkien katsomusten ulkopuolelle, niin sitten ne pitäisi myös niin kuin kieltää kaikkia jonkin katsomuksen omaavia perheitä tekemästä lapsia, ja sitten me kuollaan sukupuuttoon. Kommentoikaa Ingeissä myös hyvää pointtia tuosta uskonnollisen itsemääräämisoikeuden ikärajoista. Joo. No. Jos hakee valttia vähän toisesta kiinnostavasta keskustelusta, eli poikien ympärileikkauksesta, siinähän aika painava argumentti poikien ympärileikkausta vastaan monien muiden ohella on se, että se aiheuttaa peruuttamatonta vahinkoa. Eli sitten kaveri ei voi enää vanhemmalla iällään päättää, että enpä saa luokkaan tulla ympärileikatuksi. Joku tällainen kaste ei ehkä nyt ihan kauhean paljon peruuttamatonta vahinkoa aiheuta. Semminkin, jos sitten nuori päätyy vanhemmalla iällä vaikka ateistiseen maailmankatsomukseen, niin se, että joku on vettä pirskotellut päälle, niin ei varmaan kauhean paljon enää sitten haittaa. Yleensä tästä uskonnollisesta itsemääräämisoikeudesta. Meillähän on Suomessa menty koko ajan pikkuhiljaa siihen suuntaan, että yhä nuorempana nuorilla ja myös lapsilla on yhä enemmän sananvaltaa omaan elämäänsä. Ja kyllä sen pitäisi päteä myös uskon asioihin. Eli jos on halu erota uskonnollisesta yhdyskunnasta, niin sen pitäisi olla mahdollista aika nuorella iällä. Näen olennaisemmaksi kuin sen kysymyksen siitä, että voidaanko taaperoita heiltä itseltään kysymättä, niin kastaa, niin nimenomaan sen, että sitten kun itse alkaa ajatella asioita ja tehdä valintoja, niin että on oikeus olla kuulumatta ja päättää mahdollisimman aikaisessa vaiheessa itse, ja että miten se pystytään toteuttamaan mahdollisimman hyvin, niin siihen kiinnittäisin enemmän huomioon kuin tähän varsinaiseen kasteeseen. Niin, en malta olla tuon Noraksen sanomaan. Tämä menee nyt kyllä vähän filosofoinnista niin toteamatta, että kristitythän ovat yleensä ottaen sitä mieltä, että kaste aiheuttaa peruuttamattomia vaikutuksia, ja näin ollen se on verrattavissa ympärileikkaukseen hyvässä ja pahassa. Niin kristittyjen mielestä, mutta jos ihminen päätyy ateistiksi vanhemmalla iällä, niin hän ei varmaan sitten tätä tulkitaan jaa. Jos päätyy vaikka islamilaisiksi. Nyt kiinnostaisi kuulla tähän väliin ja ihan konkreettisia, miten te määrittelisitte ikärajat tällaiselle uskonnollisen itsemääräisoikeudella, mitä se sanotaan? Onko nykyiset hyvät vai? Jos sieltä Kontula. Mun mielestäni niiden pitäisi kulkea jollakin lailla yksissä siihen, että miten ylipäätään meillä määritellään, että lasta pitää kuulla. Et meillähän 12-vuotiaalla on jo aika lailla vahva itsemääräämisoikeus, ja siinä kohtaa mun mielestäni pitäisi olla mahdollisuus jo sellaisissa tilanteissa, kun vanhemmat ei ole valmiit vaihtamaan uskontoa tai luopumaan uskonnosta, niin erota kirkosta. Mutta sitä nuorempien kohdallakin, niin musta esimerkiksi vanhempien luvalla, niin vois erota kirkosta. Nythän se on mahdollista, jos mun lapseni 9b haluaisi erota kirkosta, mun pitäisi erota myös, jotta hän voisi erota kirkosta. Ollaanko siellä eri mieltä? Mä oon vähän eri mieltä tuosta, että tämä tekee laki. Joo, ei siis, eihän vaan niin uskonnonvapauslaki sido yhteen vanhempien ja lasten uskonnollista asemaa. Kyllä lapsen voi erottaa kirkosta koska vaan. Mä tarkistin tämän asian viimeksi 2 vuotta sitten, kun mä joudun tässä asiassa painiin ihan henkilökohtaisesti, niin ellei sulla näyttää mulle jotain tosi vahvaa faktaa tästä, niin mä en sua usko. Uskonnonvapauslain 5. pykälä, mutta katsotaan varmaan sen näiden jälkeen. Lapsi seuraa vanhempansa tai huoltajansa, niin siihen uskontokuntaan, johonka tämä kuuluu. Ja tämä nimenomaan on ongelma myös suhteessa näihin niin uskonnon opetuksiin ja elämänkatsomustietoon. Mä oon kanssa ymmärtänyt, että se
tiedosijassa voi vanhemman suostumuksen erota, mutta sitä ennen ei edes silleen. Mutta, ja kuitenkin. Oliko teillä muilla tällaisia heittää ikiä? Jos nyt heittää jotakin ajatusta tähän, niin ehkä kuitenkin kun me puhutaan 9 tai 8 tai 13-vuotiaasta lapsesta, niin kaikkea ei kuitenkaan ratkaista pykälillä. Eli kyllähän me, jos me ajatellaan sitä kuitenkin lasta perheessä, niin siinä tulee aika paljon tämmöistä arkielämän ja vanhempien asenteiden ja muuten ympäristön vaikutuksen ja suhtautumisen merkitys voi olla oikeasti sen käytännön, mitä käytännössä tapahtuu ja mitkä on sen lapsen toimintamahdollisuudet tai nuoren, niin voi olla jopa isompi kysymys kuin se, että mitä jossakin pykälässä sanotaan, koska kuitenkin lapsi elää siellä perheessä ja pitkälti varmasti aika vaikea alkaa sitten lakikirjan välityksellä kommunikoida vanhempiensa ja läheistensä kanssa. Eli tähän rinnalle ehkä pitäisi ottaa myös semmoinen arjen näkökulma, eikä vaan pykälien. Joo. Jos teillä ei ollut tähän enempätä, niin tällaiseen isoon asiaan mennäkseni, niin yllättäen vapaaehtoiset ei suhtaudu hirveän myönteisesti siihen, että kunnat ja valtio ulkoistaa palveluita, esimerkiksi jotain päiväkerhotoimintaa kirkolle. Mutta mitä mieltä te olette tästä? Onko jossain tapauksissa ok, että seurakunta hoitaa jotain toimintoja yhdessä valtion tai kuntien kanssa, vai onko tässä ja minkälaisia ongelmia? Jos ymmärsitte tätä horinaa, niin sieltä sopii. Luulen ymmärtäneeni. Ehkä tätä voisi lähestyä vähän siitä näkövinkkelistä, että kuntahan voi hankkia erinäisiä palveluita, mukaan lukien päiväkotipalveluita erinäisiltä tahoilta, mukaan lukien erilaisilta kansalaisjärjestöiltä. Ja mä mietin, että onko nyt sitten seurakunnat sellainen kolmannen sektorin kategoria, joka pitäisi sulkea pois, ja sitten kuitenkin muun tyyppiset järjestöt voisi edelleen tarjota palveluita. Että jos argumentti on se, että seurakunnat tarjoaa jotenkin erityisen vakaumuksellista päiväkotitoimintaa, niin eikö silloin pitäisi syynätä myös se, että minkä sortin vakaumuksia siellä muissa järjestöjen tarjoamissa päiväkotipalveluissa on? Koska eihän tuossa alettiin, että jos siellä joku kansalaisjärjestö jotain päiväkotia pyörittää, että se on automaattisesti sen vakaumuksettomampi tai objektiivisempi kuin joku seurakunnan. Eli ehkä mä lähtisin pohtimaan enemmän sen palvelun sisällön kannalta kuin sen, että kuka sitä tarjoaa. Niin mä näen tässä erityisesti ongelmaa koulujen iltapäivätoiminnan kohdalla, joka on sellainen asia, joka on aika laajalti niin kuin kunnissa käytössä oleva ja aika laajalti siellä niin ulkoistettu erilaisille hengellisille poppoille. Ja joka on myös sellainen, tai kohderyhmä on sellainen, joka ei pysty kävelemään kovin pitkiä matkoja. Että jos ratan päällä, niin iltapäiväkerhot hoitaa seurakunta, niin sillä lapsella, joka käy paikallista koulua siellä, niin ei ole mitään muuta realistista mahdollisuutta kuin mennä siihen iltapäiväkerhoon, vaikka siellä lauletaan virsejä ja luetaan rukouksia. Et musta, jotta toteutuisi tämmöinen kunnallinen, toteutuisi aidosti niin kuin tasapuolisuus ja uskonvapaus, niin kunnan pitäisi pyrkiä tarjoamaan siinä rinnalla myös realistisen matkan päässä niin sellaista vaihtoehtoista iltapäiväkerhotoimintaa, joka ei sisällä näitä tunnustuksellisen uskon rituaaleja. Ja näinhän ei Tampere toimi, eikä moni muukaan kunta toimi tällä hetkellä. Toisaalta mä kunnioitan kovasti kirkkojen tekemään diakoniatyötä ja tiedän, että sen piirissä tehdään paljon sellaisia radikaaleja auttamis- ja sosiaalityötä, josta meidän viranomaisjärjestelmä ei osaa kykene halua kantaa huolta. Ja en missään tapauksessa näe pahana sitä, että kirkot mieltää itselleen myös yhteiskunnallisen velvollisuuden. Enemmänkin näen surullisena sen, että se taakka on monesti niin raskas sen takia, että viranomaistahot väistävät vastuun aina, kun se mahdollistaa. Niin. Kirkkohan itse asiassa hoitaa tällä hetkellä diakoniatyökin kautta paljon sellaisia tehtäviä tai oikeastaan ottaa koppia niistä ihmisistä, jotka sitten syystä tai toisesta kaikesta huolimatta kuitenkin putoavat täysin kaikkien muiden yhteiskunnan
tukiverkkojen ulkopuolelle, ja mä ainakin itse arvostan tätä työtä hirveästi, ja siellä ei ainakaan mun tietojen mukaan kysellä jäsenkirjaa tai sitä, että onko kirkon jäsen vai ei, ja tämä työ on niin kuin inhimillisesti korvaamatonta, mutta sitten myös taloudellisesti merkittävää. Mitä tulee sitten tähän alkuperäiseen kysymykseen iltapäiväkerhoista, niin siinä suhtaudun aika pragmaattisesti niin, että se sisältö on tärkeämpi kuin se, että mikä taho järjestää. Sen sisältöä pitää kiinnittää huomioon, koska kirkko ei ole suinkaan tai eri millä, niin kuin uskontopohjaiset järjestöt ei ole mitenkään ainoita, jotka meillä tämän tyyppistä toimintaa kunnille järjestää. Meillä on esimerkiksi sitten poliittisten puolueiden tämmöisiä läheisjärjestöjä, vaikkapa keskustan, onko Vesaiset tai Demareilla, en muista mikä heillä on tämä nimi, ja kokoomuksella Kansallinen Lastenliitto, jolta kunnat saattaa tilata esimerkiksi juuri iltapäiväkerhotoimintaa, niin silloin meidän pitäisi perata nämä kaikki tahot läpi ja katsoa sitä sisältöä nimenomaan. Ja se sisältö on keskeistä, ainakin mitä joistain näistä tiedän, niin jos siellä pidetään iltapäivällä kokkikerhoa, niin ei välttämättä tule ihan hirveästi läpi sieltä minkään näköinen katsomus, varsinkin kun usein se kerhon ohjaaja vielä on ihan jostakin täysin ulkopuolelta palkattu. Ja sitten kirkolla, kun on vielä lakisääteisiä tehtäviä, mitkä ei ole tässä tullut esiin, ja nyt kun tässä tuli tämä taloudellinen näkökulma, niin itse asiassa semmoinen, mistä ei hirveästi puhuta, niin mä vähän selvitin sitä asiaa, että viime vuonna kirkon lakisääteisten tehtävien hoitamista varten evankelis-luterilainen kirkko sai 98 miljoonaa euroa valtiolta yhteisöverotuottoja, ja viime vuonna kulut näiden lakisääteisten tehtävien hoitamisesta kirkolle oli kuitenkin 139 miljoonaa. Eli aika paljon enemmän kuin 98 miljoonaa euroa. Eli kirkon jäsenet maksoi tässä tapauksessa reilut 40 miljoonaa ekstraa siitä välistä lakisääteisten tehtävien hoitamiseksi. Mä jotenkin itse kaipaisin tähän kirkko-valtio-keskusteluun myös ihan enemmän vielä sitä konkretiaa, että kun puhutaan periaatteista ja puhutaan siitä, että halutaan erottaa, niin puhutaan sitä, kuka nämä tehtävät hoitaa, kuka ne rahoittaa ja mitä se tarkoittaisi millekin taholle. Eikä vaan niin, että pysytään siellä periaatteellisella tasolla, mikä konkretiaan nähden on vielä aika helppo ja mustavalkoinen. Haluatko muut kommentoida tätä, että kirkko joutuu maksamaan? No en mä nyt siitä mun mielestäni kirkko on itse niitä tehtäviä halunnut, niin kyllä se nyt siitä voi sitten vähän maksaakin, ettei se nyt musta ole isoin ongelma. Mutta henkilökohtaisesti on kyllä sitä mieltä, että on tosi hankala tämä vihki. Ennen esimerkiksi vihkimisoikeus voitaisiin poistaa, avioliittoon vihkimisoikeus voitaisiin poistaa uskonnollisilta yhdyskunnilta kokonaan ja siirtää niiltä osin, kun se takaa joitakin laissa määriteltyjä oikeuksia ja velvollisuuksia, niin se pitäisi siirtää maistraattien toimeksi. Ja mä olen myös sitä mieltä, että aika monta ajankohtaista kirkkojen sisäistä ongelmaa ratkeisi tällä yhdellä liikkeellä, että sen jälkeen saisi vain siunailla sitten ihan ketä haluavat. No niin, kiitos. Vihreillä on virallinen kanta, taitaa olla poliittisen ohjelman puolella, jossa todetaan, että nämä kirkolle nykyään kuuluvat lakisääteiset tehtävät pitää siirtää julkiselle puolelle, eli valtiolle tai kunnille. Sofian huomio siitä, että tämä on vielä aika yleinen toteamus ja siinä on aika monta mutkaa matkassa ennen kuin käytännössä toteutukseen päästään, niin on ihan hyvä. Ei mullakaan silleen asiantuntemus kirkon erilaisista tehtävistä oikein riitä tässä antamaan luettelua, että mitä ja miten se homma hoidetaan. Mä olen ehkä tuosta vihkimisoikeudesta vähän eri mieltä Annan kanssa. Mä itse ajattelen, että multa ei ole pois eikä mua häiritse se, että jos uskonnolliset yhdyskunnat voi vihkiä tykönään omia jäseniään parhaaksi katsomissa menoin. Se, mikä mua häiritsee, on se, että meillä siviilivihkiminen on nykyään rajattu niin, että se ei yhdenvertaisesti koske kaikkia pareja mukaan lukien itseäni, ja että se ratkaisu on sen siviilivihkimisen muuttaminen yhdenvertaiseksi, niin kuin perustuslaki oman tulkintani mukaan edellyttää, ja sitten uskonnolliset yhdyskunnat vapaassa maassa uskonnonvapautta noudattaen tehkööt mitä lystää, ja se ei mua häiritse. No niin, kiitos. Sitten päästään tähän
uskonnollisuuteen ja poliittiseen päätöksentekoon. Tuli päiväräsenä ja muut mieleen. Mä oon kuullut kahdenlaista mielipidettä. Yksi kollega sanoi, että hänen mielestään niin kuin, kyllä esimerkiksi ministeri tai kansanedustaja saa esittää ihan vaikka puheen kirjaan vedoten näkemyksiä siitä, miten lainsäädäntöä pitäisi kehittää. Ja sitten kerrotaan kaikkien näkemykset ja sitten mietitään, miten ne tangeraa perustuslain ja kansainvälisten sopimusten ja tällaisten kanssa. Sitten taas jotkut on sitä mieltä, että uskontoa ei saisi siinä mielessä sotkea poliittisen päätöksentekijän, koska sillä lailla nyt oman uskonnollisen yhteisön määräyksiä tavallaan pakotetaan sitten muille, jotka eivät ole kuullut siihen. Minkälaisia periaatteita teillä on tästä tai ajatuksia? Sieltä vaikka sopii. Päivi Räsäsen tapauksessahan oikeastaan sitten erikoisuus tuli vielä siitä, että ei niinkään, että hän olisi, mitä hän on myös varmasti tehnyt, niin perustellut poliittisia näkemyksiä uskonnolla, mutta sitten tässä nimenomaisessa kohutapauksessa hän kävi vielä niin, että hän sanoi, että ikään kuin uskonnollisista syistä, tai että uskonto menisi Suomen lait, tai ainakin semmoisen käsityksen julkisuudessa siitä lausunnosta sai, että uskonnon varjolla ei tarvitse noudattaa lakia, mikä on sitten ministeriltä huomattavasti paljon, jos hän on tätä tarkoittanut, niin huomattavasti paljon kovempi lausunto kuin vielä se, että hän perustelisi omia näkökantojaan uskonnolla. Ja tästä oli mun mielestä tässä nimenomaisessa kysymyksessä, tai se oli se syy, miksi siitä nousi niin iso juttu. Mutta sitten tähän, että voiko uskonnolla ylipäätään sitten perustella poliittisia näkemyksiään, niin jotenkin, jos ajattelee, että itse en näe sitä niin suoraviivaisena yhteytenä, mutta toisaalta, jos esimerkiksi Päivi Räsänen haluaa avoimesti näin tehdä ja kertoo, mistä nämä hänen näkemyksensä kumpuaa, ja hänellä tietysti poliitikkona on oikeus näkemyksiään esittää, tietysti hallitus yhteistyö sitoo ja ministeriys jonkin verran, mutta jos nyt ajatellaan niin poliitikkoa yleisesti, ja hän avoimesti kertoo näkemyksistä ja siitä, mistä ne kumpuaa, niin mikä minä olen sitä kieltämään. Hänhän on rehellinen silloin ja kertoo ihmisille, miten hän maailmaa hahmottaa. No, varasti ykkönen. Käsittääkseni tässä Räsäsen kesäisessä tapauksessa oli itse asiassa pari muuta elementtiä, jotka teki siitä erityisen ongelmallisen. Ensimmäinen on se, että Räsänen on myös uskonta-asioista vastaava ministeri, joten silloin hänen pitäisi erityisen tarkkaan pystyä huolehtimaan, että hänen ministerikannanotoissaan, kun pidetään huolta uskonnollisten yhdyskuntien tasavertaisuudesta. Mutta toinen mun käsittääkseni ongelmakohta oli se, että hän esiintyi tässä pahamaineessa tilaisuudessa valtioneuvoston edustajan, eikä siis suinkaan vaan poliitikko Räsäsenä tai KD:n puheenjohtaja Räsäsenä, vaan nimenomaan toimitti valtioneuvoston tervehdyksen, ja silloin tietysti pitäisi aika tarkkaan syynätä, että mitä siellä koko valtioneuvoston edustajana menee puhumaan. Mutta sitten tähän yleisempään periaatteellisempaan pulmaan, että voiko uskonnolla perustella ministeriasemassa. Jos otetaan askel taaksepäin ja mietitään, että mitä uskonnot on, niin uskonnothan on niin kuin yksi maailmankatsomuksien alalaji, yksi tapa jäsentää maailmaa ja omia arvojaan. Jos ajatellaan, että ministeriasemassa ei voi perustella omilla arvoillaan joitakin kannanottoja sen takia, että niitä arvoja niiden rypästä kutsutaan yleensä uskonnoksi, niin onhan se vähän ongelmallista, koska jos meikäläinen joskus jossain ministerin tehtävässä sattuisi olemaan, niin totta Mooses perustelisin aika moniakin asioita omilla arvoillani yhdenvertaisuudesta ja vapaudesta ja oikeudenmukaisuudesta. Ja jos mulla tällainen oikeus olisi vedota omiin arvoihini niin poliittisessa keskustelussa, ja politiikkahan on valintojen tekemistä arvojen perusteella, niin voidaanko sitten sama oikeus evätä ihmiseltä, jonka arvot perustuu johonkin uskontoon, niin olisin aika varovainen ennen kuin menisin kieltämään tätä keneltäkään. Tämä on ihan lyhyt selvennys, ettei siis tule väärinkäsitystä, niin aikaisemmassa puheenvuorossa niin nimenomaan sitten erotin tämän Räsäsen kesän toiminnan, eli sen, mikä oli sopimatonta kertoa häneltä siellä tilaisuudessa, ja sen, että saati sitten näistä Oraksenkin toistamista syistä, ja sitten seuraavassa vaiheessa puhuin siitä poliitikon oikeudesta yleisesti, ei tässä Räsäsen tapauksessa, vaan yleisesti perustella näkökantojaan, että siis tässä en puhunut enää Räsäsestä, halusin vaan tänne, ettei tule väärinkäsitystä. Aivan. Niin, mun mielestä ihminen voi perustella omia mielipiteitään politiikassa vaikka Anna Kontron runoilla, ja sitten on se poliittisen yhteisön tehtävä määritellä, että kuinka legitiimejä, laajasti jaettuja tai niin vahvoja nämä argumentit on. Mutta
Tässä räsäskeskustelussa käytiin aika paljon semmoista yksinkertaistavaa keskustelua siitä, että kun Raamattu sanoo näin, niin voiko silloin joku poliitikko vaatia, että toimitaan näin. Jotta Raamattua voi käyttää minkäännäköisenä argumentaation lähteenä, niin siinä tarvitaan tosi paljon tulkintaa ja valikointia, koska Raamatullahan pystyy perustelemaan ihan mitä tahansa. Ihan mitä tahansa. Ja näin ollen ei ole tavallaan, ehkä Räsänenkin halusi jotakin sellaista sanoa, mutta mä väitän, että ei ole olemassa yhtä ohjekirjaa, josta selvästi löytyy, että tämä laki pitää säätää näin ja jos säätät näin, niin sitten se on uskonnon vastaista. Vaan että siinä on ne tulkintakerrokset välissä, jotka on sitä maailmankatsomuksellista työtä, jota tehdään joko hengellisessä yhteydessä tai sitten vähemmän hengellisessä yhteydessä, mutta että joka tapahtuu ihmisten päiden sisällä. Ja samaan Raamattuun vedoten päätyvät toiset niin aivan vastakkaisiin tulkintoihin. Tämä on tosi höttöstä tämä keskustelu tästä aiheesta. Mutta sitten meneekö etiikka ylipäätään ohi lain, niin totta ihmeessä menee, jos on kysymys oikeasti vakavista asioista. On myös utopiaa kuvitella, että me pystyttäisiin joskus laatimaan sellainen laki, joka oikeasti kattaisi ihmiselämän kaikki muodot, ei tulla pystymään. Ja sen takia meidän laissa on aina sellaisia aukkopaikkoja, joissa ihmiset joutuu toimimaan lainvastaisesti, toimijakseen eettisesti oikein. Ja tässä mä olen Räsäsen kanssa yhtä mieltä. Siellä oli. Mennään vaan. Okei. Tässä tuli mieleen, että on ollut paljon keskustelua siitä, kuinka samat ihmiset, joiden mielestä oli väärin Päivi Räsäseltä puhua kansalaistottelemattomuudesta, niin samat ihmiset saattaa sitten taas tukea jonkun Greenpeace-aktiivin kansalaistottelemattomuutta. Nämä on kiinnostavia kysymyksiä. Suututin muun muassa Marko Hamilon näillä asioilla tänään Facebookissa. Nyt kiinnostaisi tällaista laajempaa maailmaa syvelevämpää kysymystä. Elikkä nyt näyttää ainakin siltä tällä hetkellä, tietysti trendit saattaa vähän aaltoilla. Helsingissä oliko viime vuonna jopa jo niin, että lapsista ihan 0,5% alle puolet kastettiin seurakunnan jäseniksi. Jos nyt todella käy niin kuin näyttää, että ainakin isoissa kaupungeissa yhä useampi on uskonnoton, niin näettekö te, että se vaikuttaa jotenkin tai pitäisi vaikuttaa jotenkin esimerkiksi niin kuin valtion ja kirkon suhteeseen? Miten te näette tulevaisuuden? Onko lentäviä autoja ja mitä? Niin. Kyllähän se vääjäämättä vaikuttaa, jos uskoo millään tavalla tähän meidän poliittiseen järjestelmään. Ja sitten kun nämä niin ihmiset, jotka pohtii lastensa kastamista tai pohtii sitä, että ketä ne äänestää, niin kyllähän ne varmaan siltä jollakin tavalla samalta, ainakin itse toivoisin, että arvoperustalta pohtii asioita ja arvottaa sitä, että mikä on tärkeää. Se, kuinka nopeasti se sitten näkyy, niin on hyvä kysymys, mutta ei mulla siihen mitään. En ole vaan poliitikkojen ennustaja onneksi, niin ei siihen ole vastausta, mutta totta kai se näkyy, jos se oli kysymys. Ihan vaan kysyn yleisesti. Ja sitten toisaalta se, että mä myös koen, että en ole... Ei ole mun asia tai poliitikkojen asia neuvoa ihmisiä sellaisessa kysymyksessä, että haluavatko he kastaa lapsensa tai ei. Että se on sitten ihmisten oma valinta. Näkisitkö, että jatkossa pitäisi ehkä enemmän sitten jättää näitä asioita ihmisten omalle vastuulle? Mitä asioita? Laajempi filosofinen kysymys, niin mä oon sitä mieltä, että mahdollisimman paljon jätettäisiin aina asioita ihmisten oman valinnan varaan, koska kuka voisi lopulta, tai mun maailman katsomus on ainakin sellainen, että kuka voisi valita ihmisen puolesta paremmin kuin hän itse, niin lähtökohtaisesti. Tietysti on aina varmasti oikeuksiakin, mutta tämä on se peruslähtökohta ainakin mun ajattelulle. Ja yhtä lailla, että perheet on oman tilanteensa parhaita asiantuntijoita ja heille pitää suoda mahdollisimman suuri valinnanvapaus. Ei valtio tiedä paremmin kuin ihmiset itse. No niin. Entä minkälaisia ajatuksia teillä? Vaikuttaako seurakuntien jäsenmäärän hupeneminen
uskonnollisesti yhdyskuntien valtion suhteeseen varmaankin vaikuttaa. Toivottavasti vaikuttaa siihen suuntaan, että tämä nykyinen erityissuhde päästään vihdoin purkamaan. Mutta mä ehkä toisin vähän ehkä tähän liittyvän yleisemmän huomioon. Eli tällainen kuin maallistumisen trendi on aika kiinnostavasti havaittu myös esimerkiksi Yhdysvalloissa, jossa perinteisesti uskonnolla on ollut aika pelottavankin suuri merkitys maallisessa elämässä ja poliittisessa päätöksenteossa. Ja se on ollut huomattavan nopea, huomattavan lyhyessä ajassa. Et jos katsotaan ihan parin viime vuosikymmenen aikana tapahtunutta kehitystä, niin Yhdysvallat on maallistunut hyvin nopeasti. Ja samankaltaisia kehityssuuntia on nähtävissä myös monissa muissa läntisissä teollisuusmaissa. Ja, tietysti ottamatta kantaa siihen, että onko hyvä, että ihmiset kuuluu uskonnollisiin yhdyskuntiin vai ei, koska se ei lainsäätäjälle kauhean paljon kuulu, niin jos siitä on tällainen uskonnollissävytteinen tai uskonnollisten yhdyskuntien ohjaama päätöksenteko, se menettää merkitystä, niin sehän on demokratialle ja ihmisille pääosin hyvä asia. Saman hengenvetoon mä totesin, että kun vertaillaan maita, niin aika kiinnostavasti näkyy, että tämä trendi ei ole välttämättä mitenkään universaali. Esimerkiksi monissa islamilaisissa maissa ei ole kauhean paljon maallistumisesta merkkiä, vaan asenteet on edelleen niin kuin aika laajalti hyvinkin uskonnollisia ja vieläpä uskonnollisen konservatiivisia. Tästä mä kannan jonkun verran huolta. Joo, minusta tärkeää olisi huomata, että se paljonko kirkolla on jäseniä, niin ei ole yksi yhteen sen kanssa, että maallistutaanko nyt vai hengellistytäänkö. Eikä myöskään nämä kirkon tutkimuskeskuksen kysymykset suoraan, niin, tai kyselyt suoraan vastaa tähän kysymykseen. Et meillä on tutkijoiden keskuudessa myös niitä, jotka väittää, että maallistumista ihmisten, että hengellisyydellä sinällään ihmisten elämässä ei ole nykyään vähempää merkitystä kuin aikaisemmin, vaikka hengellisyydellä tapakulttuurissa ehkä vähemmän onkin merkitystä. Ja tämä on myös tärkeä asia, jotta me pystytään analysoimaan jotenkin niin kuin järkevästi ja kestävästi sitä, että mitä tässä nyt on tapahtunut. Mä tunnen monia ihmisiä, jotka on eronnut kirkossa sen takia, että he kokee, että he haluaa seurata Jeesusta ja kirkko ei halua. Ja on aivan eri asia, eroako ihminen kirkossa sen takia, että hän ei koe uskovansa, vai sen takia, että hän kokee, että kirkko ei usko. Totta kai uskonnot elää jatkuvasti muutoksessa, tai ainakin niiden toivoisi olevan jatkuvasti muutoksessa, kun yhteiskunta muutenkin muuttuu. Mutta mä en niin kuin näe mitään selkeää kehityslinjaa, josta voi vetää johtopäätöksiä johonkin 50 vuoden päähän tulevaisuudessa. Minusta kiinnostavaa nähdä myös se, että miltä kirkot ja uskonnot näyttää sen jälkeen, kun yksikään niistä ei ole enää valtakirkko. Mä luulen, että tämä tarkoittaa myös kirkkojen sisäisissä kulttuureissa isoja muutoksia. Ne muutokset ei välttämättä ole mitenkään kielteisiä. Oliko siellä vielä? No sitä liittyy varmaankin laajempaan ilmiöön, mikä ei liity vain uskontoihin, vaan ylipäätänsä siihen, että yhteiskunta on menossa koko ajan siihen suuntaan, että ihmisten usko instituutioihin, ennen kaikkea isoihin auktoriteetteihin, on heikkenemässä. Ja tätä kautta mennään ikään kuin myöskin hakemaan sitä omaa juttua pienemmistä ja pienemmistä ryhmistä, eikä riitä vain se, että joku auktoriteetti kertoo, että näin asiat on, usko pois, vaan haetaan entistä enemmän omia perusteluja, yhteenkuuluvuutta sitten semmoisen niin kuin oman ajattelun ja oman ehkä pienemmän ryhmän kautta. Tämä näkyy ehkä myös kirkon osalta, tämä näkyy valtion johtamisessa. Ei enää toimi semmoinen, mikä vielä itse asiassa aika vähän aikaa sitten toimi, tämmöinen lipposmainen ärähtelytyyppinen johtaminen, että kun vähän ärähdetään ja kerrotaan, miten asiat on, niin ihmiset kiltisti nyökkää ja tulee perässä. Ja mä uskon, että tämä auktoriteettien vallan horjuminen tulee vaan lisääntymään. Tämä näkyy myös esimerkiksi lääketieteen saralla. Ennen lääkärin sana oli pitkälti laki, sitä uskottiin. Hänellä on suuri asiantuntemus tässä. Asiantuntemukseen perustuva auktoriteetti, sitä uskottiin. Nykyään lääketiede pohtii myös tätä asiaa, että mitä pitäisi tehdä, kun ihmiset ei enää otakaan sitä lääkärin sanaa, kun lakia halutaan hakea erityyppisiltä asiantuntijoilta, ehkä monia lausuntoja, muodostaa niistä itse sitä kantaa, tai jonkun oman tärkeän viiteryhmän mielipide ja arvot tulee hyvin tärkeiksi.
Ja tässä on niin kuin isompikin yhteiskunnallinen muutosprosessi varmasti käynnissä tämän auktoriteettien aseman kannalta, ja se myös vaikuttaa varmasti kirkon toimintaan. Tuohon liittyen, kun oli aikoinaan muun muassa tämä kuuluisa tai surullisen kuuluisa Ylen homo-ilta ja muutenkin tämä keskustelu käytiin, huomasin, että ei lähes ollenkaan puhuttu tutkitusta tiedosta, esimerkiksi siitä, kuinka esimerkiksi homo- ja lesboparien lasten pärjäämistä on tutkittu, niin se Hänikoskin tuli esiin koko sen illan aikana. Niin minulla on sellainen pelko, että onko tämä keskustelu jopa eduskunnassa, meneekö se jopa vähän liikaakin niin kuin aika sellaisen fiilispohjalta rumasti sanottuna. Tähän ihan samaan jatkumoon, niin että vaikka äkkiseltään ajattelisi, että tämä äsken kuvaamani kehityskulku olisi vaan ainoastaan pelkästään positiivista, niin itse asiassa juuri tästä syystä se ei välttämättä sitä ole, koska tämä sama niin kuin arvojen lokeroituminen ja ryhmien pienentyminen ja pirstoutuminen voi nimenomaan johtaa siihen ja jopa näyttäisi osaltaan, että niillä tieteellisillä perusteilla tai faktaperusteilla ei välttämättä ole niin suurta arvoa kuin sitten sillä oman yhteisön. Se voi nykyään muodostua sosiaalisen median kautta, monilla muodostuukin sieltä kautta. Mutta semmoisilla fiilispohjaisilla ja mutupohjaisilla näkökulmilla, ja en tiedä voiko niitä sanoa aivan maailmankatsomuksiksi, mutta jollakin tavalla tavoiksi tai suuriksi vaikuttajiksi siinä, että miten ihmiset hahmottaa asioita, niin niillä onkin yhtäkkiä yhä suurempi merkitys, vaikka me ollaan ehkä koko ajan uskottu siihen, että yhteiskunta on menossa rationaalisempaan suuntaan ja siihen, että entistä enemmän vaikkapa tieteelliset perusteet painaisivat, niin esimerkiksi monet lääkärit sanoo sitä, että näin ei suinkaan välttämättä ole, vaan ihmisten niin kuin usko ja herkkyys kaiken näköisille ihme-dieteille tai suuntauksille on jopa ehkä suurempi, jos heidän niin kuin kaveripiiri ja lähipiiri boostaa tämmöisiä voimakkaasti. Sieltä, jos mennään järjestyksessä, jos vaikka tynkkinen, sori. Mulla on aavistus, että ei mitenkään varma tieto, että meillä on politiikassa lisääntynyt jonkun verran viime aikoina sellainen kuin avoin tiede- ja tutkimusvihamielisyys, joka mun mielestä on suomalaiselle poliittiselle keskustelulle niin kuin sen verran, mitä sitä itse on ehtinyt seurata, niin vähän uusi ilmiö. Et siis sehän on erittäin tavallista sekä Suomessa että muualle. Poliitikot hyvin tyynesti sivuuttaa asiantuntijatiedon, jossa on ristiriidassa omien näkemysten kanssa. Mutta se, että niin kuin avoimen vihamielisesti suhtautuu siihen, että jotain tutkijoita ja asiantuntijoita, jotka yrittää parhaan kykynsä mukaan tuottaa punnittua tietoa päätöksenteon tuoksi, niin siihen mä oon törmännyt vasta ihan viime aikoina. Että poliitikko sanoi, että kun jonkun alan tutkija tulee kertomaan näkemykseen, niin poistan aseesta varmistimen. Tai muita tällaisia esimerkkejä. Tai niin kuin Suomessakin on viime aikoina jonkun verran aavistusta tästä amerikkalaista keskustelusta, että on niin kuin joku tutkijoiden salaliitto, joka sitten niin kuin oman arvomaailmansa kautta yrittää tuputtaa jotain maailmankuvaa. Tästä mä oon aika huolissani. Jos sellainen yleistyy, niin sehän on meidän demokratian kannalta aika lailla pulmallista. Niin, siis jos susta näyttää, että eduskunnassa tehdään päätöksiä tieteellisestä tutkimuksesta piittaamatta, niin voin sanoa vaan, että tilanne on paljon pahempi kuin miltä se ulospäin näyttää. Että olisitpa valiokunnissa kuulemassa, miltä se kuulostaa. Minulta kesti 2 vuotta yliopiston jälkeen selvitä siitä sokista, että mihin olen joutunut. Ja voidaan ihan niin kuin lätkästä ihmisille tutkimukset eteen, mutta se, että avattaisi se ja luettaisi se ja katsottaisi ja muodostettaisi jotain, niin kuin seulottaisi se omien mielipiteiden kanssa yhteen, niin sitä ei vaan niin kuin tapahdu. Mutta mä kyllä syyllistäisin tästä paitsi poliitikkojen välinpitämättömyyttä ja kiirettä ja myös akateemista maailmaa siitä, että se ei kyllä niin kuin liikauta eväänsäkään niiden tutkimustulosten tuomiseksi sinne eduskuntaan, että oletetaan, että kaikki poliitikot pystyy seuraamaan useampaa eri tieteenhaaraa niin sujuvasti ja nappaa sieltä uusimmat ja kuumimmat tutkimustulokset. Että ainoastaan sellaiset tutkimustulokset, joilla on joku voimakas loppari, niin kuin Elinkeinoelämän keskusliitto, niin pääsee, joka popularisoi ne poliitikoille ymmärrettävälle kielelle, niin ne saattaa niin kuin läpäistä seulan. Mutta ymmärrätte, että se on aika valikoitunutta sitten. No niin.
Katsotaan vaikka ilmastonmuutoksesta käytyä keskustelua, se on ihan järkyttävää. No, tässä kerran, kun keskustelu käy tosi mielenkiintoiseksi, niin aika alkaa loppua, mutta yhdelle kysymykselle voisi olla vielä. Sofia tässä äsken mainittiin positiivista ja negatiivista uskonnonvapaudesta ja niiden yhteensovittamisesta. Mutta mitä sellaista uskonnonharjoitusta koulussa pitäisi olla, että koko negatiiviselle uskonnonvapaudelle tulee mitään tarvetta? Siis kysehän on siitä, että ei tarvitse osallistua. Mutta mitä sellaista, miksi koulussa ylipäänsä on sellaista, että joudutaan miettimään, että jonkun ei tarvitse osallistua? No, sieltä paras. No, aika pitkälle me paneelissa päästiin ennen kuin sanottiin sana suvivirsi. Tähän loppuun tuoda. Ja jos mä nyt ehkä totean siitä vaan sen huomion, että et suvivirrellähän on oma historiansa ja kulttuurinen taustansa, ja mä oon miettinyt sitä, että kun monet haluaa päästä suvivirrestä kouluissa eroon, niin tavallaan, että jos sitä johdonmukaisesti sitä ajatusta sovelletaan, niin mitä sitten siitä seuraa. Varmaan moni kokee ongelmalliseksi sen selvän kristillisen sanoman, joka suvivirrestä välittyy, mutta meillähän on aika paljon sellaisia meidän perinteisiin kuuluvia lauluja tai runoja tai muita kulttuurisia elementtejä, jossa on joku muu, jonkun ehkä ongelmalliset kokema elementti. Mä en itse ole esimerkiksi kauhean nationalistinen omalta arvomaailmaltani, ja niin kuin kaikki Suomessa koulua käyneet tietää, niin kyllä siellä hyvin vahvan, vankan niin kuin nationalistisia elementtejä sisältäviä aineksia aika lailla esiintyy. Et jos me lähdetään siitä, että okei, hankkiudutaan suvivirrestä eroon, niin pitäisikö meidän johdonmukaisesti miettiä, että mistä kaikesta muusta meidän pitää hankkiutua koulussa eroon? Ja mulla ei ole tähän mitään kauhean helppoa vastausta. Sieltä. No, oikeastaan hyvä, että nyt suvivirsi tuli esiin, koska se on varmaan aika tämmöinen maanläheinen helposti ymmärrettävä esimerkki siitä, että mun mielestä suvivirttä saa laulaa, mutta toisaalta sitten, jos me mennään oikein tiukkaan tulkintaan, että kenenkään ei pidä joutua kohtaamaan mitään uskonnollisia elementtejä, niin tämähän ei sitten siihen ajatteluun sovi, että meillä ei saisi olla suvivirttä, mutta se on juuri tämä mainitsemani tasapainottelu sen positiivisen ja negatiivisen vapauden välillä, että kyllä sitten jos me lähdetään poistamaan ihan näitä kaikkia elementtejä, niin aikamoiseen niin viranomais- tai poliisitoiminta tai tämmöiseen niin malliin se saa sitten mennä, että jos me lähdetään liioittelun tielle siinä, että uskonnollisia elementtejä ei saa missään muodossa tulla vastaan, niin mehän ollaan sitten hyvin nopeasti niin irvikuvassa uskonnonvapaudesta myöskin, jos me yritetään mennä tässä jollakin tavalla äärimmäisyyksiin. Eli tämä on just sitä tasapainoilua, että mikä on sitten siedettävissä ja mikä ei. Kontrollia, nopsasta. Niin, siis mä henkilökohtaisesti koin aikanaan suvivirret ja varsinkin ne nationalistiset marssilaulut niin todella vieraanottaviksi. Ne oli ne paikat, missä mä selvimmin niin kuin totesin, että minä en kuulu tähän yhteisöön, mä en ole tämän jäsen. Ja mulle ei myöskään se yhteisö kertoa, mitenkään mun ulkopuolisena olisi pitänyt käyttäytyä niissä tilanteissa. Et samalla lailla kuin monille ihmisille nämä on niitä kauniita yhteisöjä rakentavia muistoja, niin ne on mulle niitä ulossulkemisen ja poistyöntämisen muistoja. Mä toivoisin, että tästä puolesta käydään myös keskustelua, ja tällä me tarkoitan, että suvivirttä pitäisi, niin kuin, että se pitäisi lakkauttaa. Ihan jees, se on jollekin tärkeä. Mutta tästä koulujen niinku uskontoa, kyllä mä säilyttäisin ihmisille kuitenkin sen henkilökohtaisen uskonnon ilmaisun niinku vapauden. Että jos joku haluaa kulkea huivin päässä tai joku toinen tattilan päässä, niin mikä minä olen sitä kieltämään. Ja sellainen täysin jotenkin uskontovapaa paikka niin on sitten taas ristiriidassa sen positiivisen puolen kanssa. Oliko vielä pari sanaa? Niin, nimenomaan, että jos me mennään kieltämään sitten niin pitkälle, että ristikaulassa et kulje, niin sehän on just tämä mainitsemani irvikuva sitten uskonnonvapaudesta, vaikka alkuperäinen tarkoitus olisi ollut sitä toteuttaa. Mutta mitä tulee vielä suvivirteen, niin ainakin jos tähän loppuun menee tämmöiselle hyvinkin subjektiiviselle tasolle, minkä uskon koskevan aika monia, niin varmaan se kuitenkin ainakin itselleni sen uskonnollinen merkitys on ollut niin hyvin olematon, ja ennemminkin se oli se biisi, minkä kautta pääsi kesälomille ja mikä tarkoitti sitä, että kesäloma alkoi. Nimenomaan, mutta taas kerran kiitoksia teille. Näin sanoin, hyvä lopettaa. Me tuossa on aika käy vähin.
alun aikatauluhässäköistä huolimatta niin tota, päästiin kumminkin liikkeelle. Kyllä. Eli tässä näin pitää kiittää kansanedustajia, kiitetään Jarlaa, kiitetään muita esiintyjiä, kiitetään yleisöä. Oli kiva, että olit täällä paikalla.